Jaha, terve. Marraskuuta eletään. Onko nyt 20 vai 21 päivä? Talvi tekee tuloa vaan ja nyt pitäisi lähteä Turkuun. Maata näkyvissä festarit on vissiin 11 vuotta ajana sen keikan aina näin marraskuussa. Nyt olisi tuossa sen vuoro. Mersu on siinä nyt ollut vepastu vielä vähän aikaa ja laitetaan käyntiin, että se lämpiää ja laitetaan vähän rytkyjä pialle ja lähdetään liikkumaan. En minä välttämättä osteta lumisaatta tarvina tähän pitkälle ajomatkalle, mutta keliä ei voi valita. Joo, sitä se retki alkaa. Tosiaan tänään on perjantai. Ja sunnuntaina olisi tarkoitus, että tullaan pois. Varti yli 10 nyt kello ja 11 lähtö, pitää käydä tankkaamassa tuossa. Sitten ei muuta kuin menoksi. Se on melko sama matka Kangasniemeltä, että ajetaanko Lahteen ja Riihimäelle ja Forssaan, niin kuin se, että ajetaanko tuonne Jyväskylään ja siitä Tampereelle ja sieltä ja se on joten niin minulla johon tärittää ilkeästi kun mehtäkone menee. Se on joten niin tutumpi väli mulle se Jyväskylä-Tampereen väli, niin urautettaa sieltä. Joo. No niin kuin näkyy tuossa vissiin äsken, niin mulla nyt ei ole kyllä millään lailla niin vaatetus niin kuljettajalla pitäisi olla, mutta tää on sitten asiakkaiden kanssa sovittu, että kunhan on vaatteet päällä, niin se riittää. Nämä pitemmät reissut aina vähän tällaisia. Saa vähän rennommin nippu
pukeutua. No joo. Tuo lumi nyt antaa vähän tämmöstä elävyyttä tähän ja ei oo niin helkatisynkeen näköistä jo. Sen puoleen ihan mukava, kun sitä vähän satoo. No joo, huristellaanpas nyt sinne kirkolle tästä ja käydään tankkaamassa ja sitten lähdetään tuonne asiakkaat hakemaan kyytiin ja katsotaan missä kohtaa sitten voi pätkää taas ottaa videolla. Jahas, on Turku saavutettu. Vähän poikkeavat järjestelyt onkin, kun nyt kun ei oo tuo messukeskus ei oo käytössä. Ruokailu on siellä vähän syrjemmässä. Mutta eiköhän se siitä. Joo, keli oli matkalla vähän. No, ei se nyt ihan paska ollut, mutta paremmassakin olen ajanut. Lähinnä kun tuo paska lenti koko ajan. Se nyt ei ollut niin mieleistä. 2 pysäyksen taktiikalla mentiin. Joo, nyt ajellaan sinne hotellille ja käydään lunastamassa hotellihuone. Ja sitten iltasella on tuo ryhmän siirto tuona majoituskoululla. Taisi olla sama koulu, missä oli vuosi sitten. Tai missä olivat vuosi sitten, en minä siellä ollut. Sen verran on Turkukin tullut jo tutuksi, että tossa jo ilman navigaattoria ajaa tuonne Gatorade Centeriltä hotellille. Tosiaan, onko tää nyt se 11 kerta kun mä ajan tätä kyytiä, niin on aina ollut samassa hotellissa ja melkein aina jopa samassa huoneessakin. Se tuli vielä vähän sillä lailla, että mä vaan varasin tuon hotellihuoneen netistä. Katoin, että tuossa on hotelli ja kysyin hinnan ja varasin sen. Ja no silloin oli vielä aika vähän ajanut pusseja ja muuta, niin kysyin sitten jossain Facebookin ryhmässä, bussikuskiryhmässä, että majoitus on tällaisessa hotellissa, että missä olisi hyvä pitää pusseja parkissa, niin vastaus oli, että jos Turussa oot Helmessä yötä, niin bussin suot kyllä ne paras paikka bussille, niin siihen linja-autoasemalle. Että parempaa paikkaa et voi saada. Siinä sitä sitten on tullut oltu. Ja muutenkin tosi kiva pieni hotelli se on ollut, että on ollut kyllä kaikin puolin aina tyytyväinen siihen.
Mutta joo, minäpäs ajelen sinne kaupungin toiselle laidalle ja jatketaan sitten. No joo. Pikkuhiljaa lähestyttää tämän viikonlopun majoitusta. On tiellä vähän enemmän liikennettä kuin tuossa meidän kotitiellä. Joo. Eilen tiellä vissiin tuli lunta ihan niinku oikeesti ja eipä tiellä paljon ennen ole. Asteen verran näyttää lämmintä ja keli on nyt rauhoittunut kyllä eilisestä. Eikä enää sadakaan mitään ja Anna yksi ennuste näytti että huomenna pitäisi olla ihan poutapäivä plus 4 astetta lämmintä. Jännä tämä rannikko, kun se aina niin paljon heittelee keliin. Mutta nyt minä mielestäni voisin lähteä tuonne vasemmalle tästä ja siitä vintata sitten, korjaan oikealle ja siitä vintata vasemmalle ja siellä näkyykin jo Hotelli Helmi. No, huilatkoohan nyt siinä muutaman tunnin ja minä laittelen auton pyörryksiin ja menen kyselemään, että onko tuolla sijaa majatalossa. Noniin. Huone löytyi. Tuttu huone. On mukava yhden hengen huone. Kun täältä näkee tuonnekin aseman puolelle, niin no muut yhden hengen huoneet taitaa olla, että se on vaan tuonne taaksepäin se näkymä ja siellä ei joku toinen rakennus. No, minäpäs ruppeen asettumaan taloksi, niin taitaa just näkyvä meikäläisen kulkupeli tuolla. Asettumaan taloksi ja vähän huilaamaan ja sitten iltasella on vielä yksi siirto eteenpäin. Yes. No joo. Lähdetäänpäs tekemään se
siirto nyt sinne majoituskouluun, että käydään ensin katsoa, missä se majoituskoulu on. Joo. Minäpäs kävelin tuonne autolle. On se vähän pakkasen puolella. Tuntuu ainakin viileelle. Flixbus, vai mikä se on tuo? Ai. On se kerinnut autokin viidentyä. Noin. Humpsutelkoon siinä hetken. Lähdetään kohta ehtimään sen. Majoituskoulu se taitaa kyllä olla sama kuin viime vuonna. Mutta käydään nyt kahtomassa se kuitenkin. No sieltähän se löytyy. Joo, sama koulu se on kuin oli viime vuonnakin. Se oli viime vuonna. Oli
isolla autolla nyt on ollut vähän ahtaamman makuinen. Tuo kyllä vissiin pääsis ympärikin tuon koulun, mutta sitten joutuis makkoomaakin. Normaalisti näitä aikoja lähtee jo nukkumaan, kello on nyt 21.47. Tässä on kyllä sitä voi. Kun näitä kaupunkiakin pyörittelee, niin miettii väkisinkin aina, että mitenkään ne on ennen kuin ei ollut navigaattoreilta niin selvä. Siinä on luettu karttaa ja mutta hattua pitää nostaa kyllä entisen ja bussikuskeille ja taksikuskeille. Eipä sitä hirveästi ole tähän aikaan liikennettä Turussakaan, ainakaan täällä. En mä ole kovin keskustassa enää ollut. Kaksi 4H-sittari. Ei oo meidän kylillä tuommoisia. Ennen kuin se tulee joo. Hämärästi nyt muistan tätä reittiä tästä, tämän risteyksen muistan ainakin. Se tulee täältä vähän niinku takakautta tuolla. Jäähalta, niin no, mikä jäähalli se nyt onkaan. Tää ei nyt takakautta, mutta eri reittiä kuin yleensä. No joo, eipä tässä nyt ole joku ajee luopua, niin jatketaan tossa jossain vaiheessa. Joo, kohta aletaan saapua. Jos nyt osataan sinne, kun mä tähän asti aina ajanut sinne. Messukeskuksen parkkiin, mutta kun se nyt ei ole käytössä, niin varmaan siitä pääsee sitten läpi ajamaan. Jos se nyt vanhasta muistista ajaa sinne, mutta mä kierrän sen ympyrän, sen korttelin sieltä.
mitenkäs tämä homma nyt sitten toimii. Huolto. Ei se mene siitä. Ei no joo. Mä tästä. Sanokaapas se. No katsotaan mihinkä sitä piäs. En minä piäse tästä. No ei se haittaa. Pääsen minä nyt tieltä aina sitten ajamaan ympäri. Tuolta nyt mennään joku toinenkin bussi. Enköhän minä hurrauta sitten. Tuonne. Messukeskuksen pihan läpi sinne. Niin kun me hurautamme. Tääkin piha oli ennen ensimmäisiä kertoja kun ajoin, niin tää on aivan täynnä busseja. On tämä nyt hiljentynyt. Aika paljon. On noita nyt pitkä rivi tuolla, mutta ajetaanpas tuonne. Ajetaan pikkuautot tänne häppeämään. No joo, otellaanhan porukka kyytiin. No niin. Toinen auto tulloo sieltä, niin väistetään pikkusen. Joo, ne os nyt. Ne os nyt sitten. Perkeleen 16 tuntia. Joo, niin, aivan. Ne os nyt ryhmäos sinne koululle viety ja
nyt pääsee itekin sitten mammimaan. Aamulla jatkuu sitten nuo. Aamulla jatkuu harjoitukset, että huominen kaava menisi. Vissiin jotenkin sillä lailla, että aamulla viiään ne tuonne ja tuonne festareille aamupalalle ja sinne aamujuttuihin ja sitten ne viiää keskustaa shoppailemaan ja sitten viiään takaisin ja sitten kun takaisin festarialueelle ja sitten illalla tämä sama kaava pois. Kyllä se vanho jo väsyttää vähän tähän aikaan. En tiedä mikä tässä reissussa on aina. Tää on jotenkin, mä tykkään ajaa tän. Tää on hirveän kiva reissu, vaikka ei tää mikään varsinainen leporeissukaan ole, mutta tää on vaan jotenkin kiva reissu aina ajaa. Että vähän oli jo huolissaan tuossa, että pääseekö tänä vuonna ollenkaan. Joo, 11 vuotta minä oon tän tainnut ajella eri kokoisilla autoilla. Alkuun mentiin 50-sellä ja no joo, silloin ne lähti toiselta paikkakunnalta melkein kaikki ja kerran on ajanut sillä laillakin, että on kierrellyt niinku useamman paikkakunnan ja kerännyt porukkaa. Ja no nyt on sitten Kangasniemi ja toinen paikkakunta kulkenut useamman vuoden niinku porukassa, mutta nyt taitaa olla ensimmäinen kerta, kun on pelkkä Kangasniemi. Pelkkä Kangasniemi tässä. Asumaanko tähän nyt piti jää? Niin tuolta. Jopa joo. Tääkin oli jo yhdessä vaiheessa sillä, että tähän tuli, niin sitä sai aina jännittää, että onko enää vapaita paikkoja.
saako tuota. Kyllä se vaan on hiljentynyt. Kyllä nykyisin melkein paikan löytää aina. Jep. Pientä pakkasta se vaan tuntuu. Jopa joo. Eipähän siinä mitään, kun ruvetaan yöpuulle. Ei muuta kuin öitään. No niin, se olisi lauantai. Aamun toimet on tuossa suoritettu, eli porukka siirretty majoituskoululta festarialueelle ja hotelli aamupala on itse nautittu tuossa ja nyt on sitten seuraavaksi tuo porukka pitäisi siirtää johonkin kaupunkiin. Pääsevät shoppailemaan. Keli näyttää nyt toistaiseksi ihan mukavalla. Viime yö oli kyllä kylmä, taas näyttää 7 astetta pakkasta, kun aamulla meni auto vaan käynnistelemään. Tuulilasipesu olisi kyllä ihan mukava tempaus tehdä. Tai kahtoo, onko tossa, kun tossa on noita asemia kohta tuossa sataman kohdilla, että olisiko siellä missään mahdollisuutta pesasta.
ydinkeskusta vähän hankalaa aina suolla autojohot, niin täytyy yrittää esittää tuossa, että jos kävisi, että ajetaan linja-autoasemalle ja auto jää siihen. Siitä sitten ei ole pitkä matka sinne keskustaan Taapertaan. Voi kyllä olla, että taitaa olla kylmäasemia aika pitkälti nuo mitkä tuossa sataman kuppeella on nuo asemat, että niissä ei kyllä ole ainakaan näin pakkaskelien aikaan niin paljon noita pesumahdollisuuksia. Mutta katsotaan. Kyllä enää koko asia. Taitaa vasta olla. Ei siellä kyllä pesumahdollisuuksia näy. No, ei se mitään. Vielähän tuosta läpi näkyy. Ainakin lukee ilma ja vesi. Sitähän minä en tiedä sitten, että onko se toiminnassa. Ehkä se selviää.
on siellä ainakin valo. Se on periaatteessa voisi olla kupposen kahvia juomassa siitä ilosta, että pessiä saatu jossain tuon lasin pestä. Tai sitten ei, lukossa hasee. niin, sehän onnistukin.
Purrautetaanpa sit siihen ruokailupaikalleen. Ja otellaan, että porukka tulee kyytiin. Taikka taisi kyllä puhe olla vähän niin, että en aja sinne ennen kuin ne on saanut syötyä. Ahtaampi paikka siellä. Niin. Katsotaanpas tuosta jostakin, jos löytyisi joku. Joku tienreuna, mihinkä voisi jättää. Siinä olisi kyllä ihan linja-auto pysäkki, mutta ja taas. Ollaan siinä sen verran sitä kenttää ja jos ei siellä saa olla, niin ajetaan sitten pois. Ei ole ongelma ollenkaan. Terve! Mahtuuko tuolla sen aikaa odottamaan, että kun mulla on porukka syömässä, mun pitäisi napata ne sit kyytiin? Kyllä tässä mä vaan ohjaan, katso, ettei 2 bussia tuu risteykseen yhtä aikaa. Okei, selvä. Hyvä, kiitos. Täällä yksi auto. Toivottavasti ne on jo syömässä. Jeps. Odotellaanpas tässä. No niin. Nyt on soppailutkin. Porukalla soppailtu. Nyt sitten joutaa ihan vaan hotelliin pötkölleen. Illalla sitten yksi siirto ja sitten taas yöpuulla. Ja aika hyvää, samalla kaavallahan tässä niinku jatkuvasti mennään, mutta samaa reittiä ees takaisin.
Oho. Onpas siellä nyt autoja. Joudutaankohan me ihan hetki oottelemaan, että vienkö mä sen tuonne rahtipuolelle sitten. Siellä on niinku ennen vanhaa ajat. Ei oo parkkipaikkaa heti saatavilla. Puhun välisin voisi jotenkin sopia, paitsi onko Tuusussa. Siinähän meillä on parkkipaikka. Peräytetään siihen. No. Nytpä se sua olla siinä sitten muutaman tunnin. Käydään sit illalla yksi siirto vielä tekemässä. Jopa joo. Nyt täytyy kyllä melkein myöntää, että jopa pikkusen niinku väsyttäisi. Kyllä piti säännöstä ainakin vielä paikkansa. 4,5 astetta on lämmintä ja vettä sattaa. Viime yönä oli pakkasta. Kyllä. No. Lähdetään illan viimeiselle vedolle. No niin. Illan viimeinen ajettu. Sit pääsyy itekin makkaamaan. Pussi, tuo katuvalo heijastus. Sitten kyllä tulee pussi. Aika ahtaat on nuo väylät, kun tullaan bussi vastaan.
Siinä on sitten tämän päivän ajelut. Tuolla puolella ei olla paikkaa, niin tantu. Jep. Eihän siinä mitään muuta kuin öitä tälle iltaan. Kyllä vähän tekee pahaa purkua, mutta taisi oikeesti niinku ihan fiksu ja toimiva näinkin. Osittain siis. Katsotaan nyt vielä, että jossain tässä jollain tavalla säästetty edes jotain tästä kupista siitä. Huomenta. Tai joutuu tästä kokonaan pois. Löytyi ihan mielenkiintoinen tupekanava. Oliko tää joku PGB Boats vai mikä tää oli? Joo. BCP Veneily ja Saaristo. Ihan mielenkiintoista kontsaako sitä nykyisin sanotaan. Mut joo, se on sunnuntai-aamu. Lumeet on kadonnut. Nää tarkemmassa siihen lasiin. Mersu oottelee siellä lähtövä ja kohtaa se oskis sitten. Joo, päiväsuunnitelma on nyt suunnilleen niin, että minä käyn viemässä ne tuonne festarialueelle ja sitten tuolta kasvotelliin makkoomaan ja sit joskus vähän ennen 2 niin luovutan huoneen ja siirryn sinne ja sieltä sitten kotiin päin. Mut lähdetään kokeilemaan, lähteekö tuo rintteri töihin. Joo, ei oo pakkasta, ei.
ton niinku Finnish Kottake-simulaattorin videossa, mitä on kahtonut joskus. Että eiköhän mene. Ei, onhan siellä busseja vaikka kuinka paljon vielä. Mahtuisinkohan minä tuonne ylös? Tai siis mahuhan minä tällä autolla sinne, mutta onko sillä miten paljon muita? Ei ketään. Yksi Lamminmäen auto tuossa oikealla. Ja on tuolla ranta. No ei se haittaa mitään. Ei haittaa mitään. Kurikka. Tämäkin kuuluu tähän ja mennään aukaisemaan takaovet sit tänne tavarojen siirtoautoon. Nyt siirretään tavarat tuonne kyytiin, et enää ei tulla majoituskoululle, että festarialueelta lähdetään sit suoraan kotiin päin. Joo. Nyt he ovat sitten siellä. Joo. No niin, ne olisi nyt niinku taukovauvailla tämä päivä. Muistaakseni on se Nesteen asema tuossa ohikulkumatkalla, niin jos sen nyt sitä sattuu näkemään sillä tai keksin miten sinne käännytään, niin
Ota sen nyt. Oliko se jossakin ihan tässä? Tästähän sinne vissiin ajet. Puolilta on viety mittaritkin jo pois. Jep. Minäpäs tankkailen tämän ja ajelen sitten hotellille. Kun sanoin jossain vaiheessa, että toisen puolen ikkunoissa niin ei paljon ole näkymiä. Tää on nyt täältä Tuureporin kadun puolelta. Jollain Maserati. Paljon mukavampi on niin katsella tuonne linja-autoasemalle päin ikkunasta. No niin. Se alkaisi olla tämän viikonloppu hotellin osalta taas tässä. Täytyy yrittää varata ensi vuodelle taas se sitten, niin jos tänne taas ensi vuonna pääsee. Mut. Kello on 1:30 pyöreästi. Niin. Lähtee luovuttamaan tää huone pois ja onneksi tuli tankattua silloin aamulla, niin ei tarvitse sitä miettiä ja lähteä sen takia aikaisemmin. Niin vielä viimeistä kertaa tälle vuodelle tuo hotelli ja jäähallin väliin. Ja sitten lähdetään tuossa vähän ennen 3 ajelemaan kotiin päin. Perinteinen pysäys Urjalan Makeistökuussa kuulemma. Niin semmoista.
Niin ja sitten tietenkin toinen pitempi pysäys jossain ilmeisesti Orituvalla. Mutta kiitos taas Hotelli Helmi. Jopa se joo. Huone luovutettu ja varattu sit ensi vuodeksi taas. Ei kai siinä kun lähdetään siirtymään sinne jäähallille tästä niin. Joo, tuo Hotelli Helmi on kaikin puolin kiva hotelli. Kyllä minä tykkään tuosta enemmän kuin noista ihan ketjuhotelleista. Se on aika pieni, mutta siinä on niinku, se on rauhallinen pieni hotelli. Mä vaan tykkään siitä. Oon ollut siinä joskus ihan niinku omillakin reissuilla. Kyllä lumet hävis kaikki. Ei niitä ole kuulemma enää juurikaan kyllä kotonakaan. Ainoa, että tieto on aika jäisiä, kun se kerkesi polkeen tuossa lumi siihen. Ja nyt se on satana siinä kuitenkin vettä ja ollut plussalla, niin ne meni paikotelle aika jäisiksi nuo sivutiet. Eiköhän ne ensi viikolla häviä nekin, kun näytti tuossa sielläkin 4 astetta lämmintä ja vettä vähän koko viikoksi. Oliko ensi sunnuntaille näytti räntää. Toki nuo ennusteet nyt voi muuttua vielä, kun ne tuntuu muuttuvan vähän joka päivä. Asemallakin näköjään tehdään jotakin remonttia. Oli rupsittu yli vai mikä liian tarkoitus oli. Eilen oli kyllä hyvä keli tielläkin, kun aurinko paistui. Perkelee. Pikkusen tuli likeltä. Niin, eilen oli kyllä hyvä keli. Joku sanoikin, että harvinaista, että täällä päin marraskuussa paistaa aurinko. Se on aika lailla pilvässä ja harmaata tuo keli. Tuon takia se piti tuon golfi tuohon ihan ettei kiilata, niin kuin se ei olisi voinut minun taakse mennä. Perkele. Hops.
Se oli vahinko. Aikanaan tuli aika kalliiksi. Yksi punaisia päin ajo. Mikkelissä Ravirantien risteyksessä niin taksia ajo vielä silloin. Siinä keskellä yötä, tai ei se ollut keskellä yötä, mutta kuitenkin reilusti yli 10 jälkeen. Niin vein asiakasta Mikkeliin ja siinä jotain haasteli hänen kanssaan. No sitten en kiinnittänyt tarpeeksi huomiota siihen, että valot oli kerennyt vaihtua punaiselle ja mä kerkesin sen verran reagoimaan, että nyt jos minä tuohon lyön liinat kiinni, niin se ei pysähdy kuitenkaan. Ja se risteys oli täysin tyhjä, siellä ei niinku ollut yhtään mitään muuta liikennettä, niin päästin vaan kaasun pois ja annoin valua sen siitä läpi. Niin siinä oli sitten lumikasan takana olikin poliisiautoja. No siinä vettiin keksintö seis ja ajokortti jäi sinne poliisiautoon kerrasta ja ammattiajolupa jäi sinne silloin kanssa. Ja se oli ensimmäinen rike siis koko aikana, taksiaikana. Itse asiassa koko ajokortti aikana, tästä on jo sen verran aikaa kuitenkin, niin yhtään sakkoa en ollut saanut aikaisemmin. Ei niinku mitään ei ollut pohjilla. Niin kerrasta lähti kuitenkin punaisia päin ajosta ajokortti pois ja ammattiajolupa. Ajokortti oli kuukauden ja ammattiajolupa oli 3 kuukautta. Se kyllä tuli vähän kalliiksi. Mutta kyllä se opettikin sitten. Kyllä nykyisin niinku aika herkästi rupeaa pysähtymään, jos vaihtuu valot keltaiseksi. En minä nyt sitä sano, että virhehän siinä tuli tehtyä. Mutta sitten jos noita lieventäviä asioita ajattelee siinä, niin täysin tyhjä risteys, yöaika, että ketään ei liiku missään, tai ollut siinä risteyksessä silloin. Taisi olla perjantai, lauantai välinen yö. Niin. Oiskohan tuo sakko ollut ihan riittävä siitä sitten kuitenkin. Ollaan se sakkokin siinä, niin oli muistaakseni likemmäksi 300 €. Sitten kun piti kuski ottaa taksia ajamaan tai työntekijä palkata ja näin, niin kyllä niitä kustannuksia siinä kertyy. Tää on kyllä niin kilometrin mittainen pitkä video tullut tästä. Tää ei jaksa kukaan kyllä kahtoa. No sitä varmaan jaksas kahtoa, vaikka se olisi lyhyempikin. Täytyy kahtoa mitenkä tää nyt sitten niin sanotusti editoi. Se olla, työnnän sen koko pitkänä sinne, kun se on pätkittyvä, se on vaan järkevää muotoon. Niin ei sitä kukaan kato kuitenkaan. Mut siis no, ite on huomannut, mitä seuraa noita videoita, niin tai tekijöitä, ihan noita oikeita tubettajia, niin Rebelverksinkin videot, niin nehän oli yhdessä vaiheessa, niin oli sitä 20 minuuttia, 30 minuuttia. Nykyisin ne on aina reilusti yli tunnin, tai ei aina, mutta suurin osa on niinku yli tunnin
videoita ja samoin kuin Mauno kikkailee ja ketään niitä muita nyt onkaan, ketä tullut seurattua. Minä kyllä tykkään siitä. Minusta se on mukavaa, että ne videot on pitkiä. Vaikka monet tubettajat on sanonut, että ei kukaan jaksa katsoa hirveän pitkiä videoita, mutta kyllä minä tykkään musta, että ne on niinku pitkiä, että jos niinku jotakin hommaa lähdetään tekemään, niin kun se aloitetaan, niin se sitten siinä samalla videolla niinku tehdään loppuun asti, jos se vaan on siis mahdollista kaiken puolesta, että löytyy osaat, jos korjataan autoa ja muuta, niin sen sama, tai minä aikana se nyt onkaan sitten kuvattu. Itse tykkään kyllä siitä mallista enemmän kuin siitä, että tehdään osa 1 ja osa 2. Jokainen katsoja osaa kuitenkin sitten jos on liian pitkä video, niin pätkästä sen. Pätkästä millä kohtaa haluaa ja katsoo sitten seuraavana päivänä loppuun. Joo, ensi vuonna vissiin niin hypätään asiasta taas tähän Turku-viikonloppuun, niin ensi vuonna pitäisi vissiin olla taas tuon messukeskuksen käytössä, että sitten ei tarvitse tuossa Aunelassa ruokailla. Mutta sinne on pitkä aika, paljon kerkii tapahtua. Paljon kerkii tapahtua ennen siikään. Kyllä lumet hävis, vihreä nurmikko paistaa. Eilen on keli niinku keväällä oikeesti. Siitä viimeisen kerran vielä Artukaisten kiitotielle. Kyllä tuohon messukeskuksen parkkiin jälleen kerran. On se nyt tässä. Toinen rintteri, niin ajetaan siihen. Jopa joo. Katsotaan palataanko tuossa matkalla vielä johonkin asiaan. No niin, nyt on Orituvalle asti selvitty. Näyttää siltä, että tällä hetken aikaa kestääkin. No. Eipähän siinä auto, kun se kestää mikä kestää, että puoli tuntia on viettävä lakitaukkoa joka tapauksessa. Vartti piettiin tuolla aikaisemmin. Pitää lähteä ehtimään syömistä.
No niin. Se olisi kotikylä saavutettu. Joo, ihan. Paluumatka meni ihan ok, ei mitään ongelmia. Paska lenti niinku tuulilasille niinku mennessäkin ja näin. Mutta aika tuo keli, niin me lähettiin lumisatteessa, olko 5 astetta pakkasta, 4-5 astetta, jotakin sellaista. No siellä 7-8 asteessa oli pakkanen siellä Turussa 1 yö. No nyt kun tullaan takaisin, niin kaikki lumet on hävinnyt. Vettä osataan, 3,5 astetta on lämmintä. Montaa keliä sitä mahtuu Suomen maahan muutamassa päivässä. Mutta eiköhän tämä video ala pikkuhiljaa olemaan tässä. Asfalttia on nyt kahtonut ihan tarpeeksi, jos nyt joku hullu on näin pitkälle tätä kahtonut. Mutta. Joo. Ei siinä, minä ajelen kotipuoleen tästä ja. Purkailen autosta nuo omat tavarat, siivoilen huomisaamuna tämän ja varmaan lähden sitten huomenna viemään tätä Joutsaan. Jees, ei mitään. Palataan juttuun jossain vaiheessa. Sattuu tuossa inspiraatiota olemaan ja jotakin videoaihetta. Se on moro.